Oli muuten siinä Engelsmanni äänittäjät vähän ihmeissään, kun me ruvettiin painaa suomirokkia. Siellä tehtiin tosiaan 6 biisiä. Ja voin muuten sanoa, että sen verran olen minäkin kiertänyt maailmaa jo, että suomirokkia, sitä ei tehdä missään muualla maailmassa. Vain tällä pienillä pläntillä, tällä planeetalla, täältä löytyy suomirokkia. Se on ihan oma musiikinlajinsa. Ei ole missään muualla. Ei Amerikassa, ei Aasiassa, ei Japanissa, ei Afrikassa. Vain täällä Suomessa. Ja siksi se on hieno musiikinlaji. Kappaleen nimi on Kermat päältä.